Moikka. Moi. Hei, mitä te meinaisitte tehdä isona? No en mä tiedä. No ei kyllä mitään haju. Hei, minne te meinaisitte hakea opiskelemaan nyt keväällä? No en tiedä yhtään kyllä. Ei kyllä paljon kiinnostakaan. Niin tiesittekö, että oppisopimuksen kautta saa palkkaa ja valmistuu ammattiin samalla? Niin hei, tuutteko muuten mukaan nuorten foorumiin, missä nuoret ja työ kohtaa Pieksämäelle? Ikinä kuullutkaan. No en kyllä tuu. Ei varmaan jaksa. Niin ja hei, tiesittekö, että Roope Salminen juontaa sen tapahtuman? Roope Salminen. Ei ole pakko mennä sinne. Missä? Missä on? Se on Kerro! Veturitorilla! Pieksämäellä! Mutta hei, se on torstaina! Torstaina vasta! Just niin.